Ja tämä on nyt todella helppo tapa, minkä mä teille kohta näytän, mutta niin tässä on nyt otettava sitten huomioon se, että niin tässä ei ole suolausta mukana. Ja mitä mä tarkoitan sillä suolauksella, että jos salasana vaan muutetaan tämmöiseen epämääräiseen muotoon, niin jos siinä ei ole sitä suolausta mukana, niin silloin käytännössä kuka tahansa, jolla on niin olemassa työkalut, jolla muuntaa sen takaisin, niin pystyy helposti muuntamaan takaisin. Ja näitä työkaluja kuitenkaan ei ole kauhean montaa. On AESia 128 ja 256 ja sitten on MD5 ja niin edelleen. Niin, niitä on semmoinen alle 10 työkalua, joten jos ei ole suolausta mukana, niin silloin se käytännössä tarkoittaa sitä, että jos joku pääsee teidän tietokantaan käsiksi ja näkee siellä sen sotketun salasanan, niin se pystyy kyllä selvittämään sen, että mikä se on. No mitä tämä suolaus sitten tarkoittaa? Suolaus tarkoittaa sitä, että siihen teidän salasanaan liitetään jokin merkkiono, se on ihan sama mikä. Voi olla vaikka kirjain M, niin ja sitten se sotketaan, eli laitetaan teidän salasanan loppuun iso M-kirjain ja sitten sotketaan se. Ja nyt kun sitten joku niin lähtee dekryptaamaan sitä, eli avaamaan sitä, niin sillä on hyvä mahdollisuus sitten tai siis se ei pysty niin selkeästi katsomaan sitä, että mitkä siellä on semmoisia kirjaimia, jotka ei kuulu salasanaan ja mitkä taas semmoisia, jotka kuuluu siihen salasanaan. Eli tämä suolaus on ehdottomasti niin kuin semmoinen asia, joka kannattaa sinne laittaa ja mieluummin vielä niin, että sen suolauksen että se on jokaiselle henkilölle niin henkilökohtainen. Ja senhän voi tehdä esimerkiksi niin, että ottaa vaikka etunimestä niin ensimmäisen ja viimeisen kirjaimen ja sukunimestä niin ensimmäisen ja viimeisen kirjaimen ja käyttää niitä tai jotain muuta, niin silloin jokaisella henkilöllä niin on oma suolaustunnus. Mutta tämä, minkä mä nyt teille näytän, niin tämä on hyvin yksinkertainen ja voitte toki käyttää tätä näin, koska siis tämäkin jo estää sen, että ne salasanat ei mene sinne tietokantaan niin selkeässä muodossa. Ja odottakaa, mä otan toisen ohjelman tuosta auki. Mä en ainakaan näe sun Joo, näyttöä. ette te näkään vielä, kun mä vasta avaan sitä täältä näin. Noin. Ja nyt sitten otan teidät tänne mun näytölle. Tuolta noin. Näin. Ja miksi hän ei nyt avannut sitä? Mielenkiintoista. Se vaan kesti. Okei. Eli tämä on nyt tämmöinen ohjelma, jolla mä näytän tämän. Mä oon kyllä tehnyt sen tuohon hotelliohjelmaan, mutta mä vaan näytän tällä, että kun niin mä annan jonkun salasanan sinne. Tänään, kiitos. Mulla on ehkä vähän liian kauan ollut tämä VirtualBox päällä, niin se on varmaan kuluttanut kaikki muistinsa, niin sen takia on vähän hidas, että mun pitäisi välillä aina sulkea tämä VirtualBox. Mä oon siis Macillä ja ajan Windows-ohjelmia, koska siis tämä Windows Forms toimii vain Windowsilla, niin sen takia mulla on VirtualBox tässä käytössä, että mä voin ajaa Macillä Windows-ohjelmia. No nyt jos mä laitan tähän salasanan, esimerkiksi tämän, mitä mä nyt olen käyttänyt, eli 1 for the money, 2 for the soul ja sitten huutomerkki. Näin.
Ja sitten mä painan tätä encrypt-näppäintä tässä näin, niin mitä se tekee, niin se muuttaa nyt sen salasanan tällaiseksi näin. Eli siis tästä ei suoraan saa mitenkään selville, että mikä tämä on, ellei sitten käytä tätä dekryptausta, eli sitten käännät sen toisinpäin. Ja otetaan vielä tuo salasana tuolta, ettei se varmasti hae sitä salasanaa tosta, vaan että se hakee sen tuosta. Ja nyt kun mä dekryptaan sen, niin huomaatte, että siitä tulee ihan sama. Ja miten tämä on nyt tehty? Niin ihan ensimmäisenä niin mä oon mennyt tänne näin ja nytten hakenut yhden paketin tänne näin, eli siis tänne voi hakea tänne meidän Visual Studioon niin lisäosia ja ne on tämmöisinä NuGet-paketteina. Ja mä sieltä on hakenut nyt yhden kryptauspaketin, eli tämä on todella helppo sitten käyttää, kun tän on hakenut täältä. Ja sitten pitää mennä tälle browse-puolelle ja sitten laittaa sinne niin semmoinen komento kuin eramake. Elikkä eramake. Näin, niin se on siis tämmöisen yrityksen kuin eramake tekemä. Ja se on tässä näin tämä e-kryptografi. Ja tämä asennetaan sitten, eli mä napautan tästä näin ja sitten mä painan install. Nyt kun mä oon jo asentanut sen, niin täällä on vaan uninstalli. Mutta siis se asennetaan sinne. Ja sen jälkeen niin sen käyttö on hyvin yksinkertaista. Elikkä niin nyt mä sanon, että siihen kenttään, johon tuli siis se enkryptattu teksti, niin käytetään tämmöistä komentoa kuin e-cryptography encrypt, tai siihen eteen pitää laittaa niin eramake, jollei sitten tänne ylös laita tätä, että using eramake library, niin kuin se on oikea tapa tehdä tässä näin, mutta sen voi myös laittaa tähän näin, että eramake.ecryptography.encrypt. Ja sitten se hakee sieltä salasanakentästä sen tekstin ja tallentaa siis sen siihen encryptattuun tekstiboksiin. Ja vastaavasti dekryptaus, eli että se kääntää sen takaisin, niin on niin, että me otetaan täältä tähän dekryptattu tekstiin, eli siihen alimpaan tekstilaatikkoon, niin otetaan tuosta keskeltä, eli toi teksti, mikä tonne on tullut, ja sitten käytetään tämmöistä kuin eCryptography.decrypt. Eli tässä nämä kaksi komentoa, jolla ne saadaan aikaiseksi. No miten mä sitten olen käyttänyt tätä tuolla hotelliohjelmassa. Ei kun siis tuolta. Niin, täällä asiakkaiden hallinta, eli asiakas tuolla. Noin. Niin ensinnäkin minulla on täällä tämmöinen komento kuin luo salasana. Eli mitä tämä nyt tekee, tämä luo salasana? Niin mä oon antanut sille tämmöisen joukon merkkejä, eli char, muistatte, char tarkoittaa yhtä merkkiä. Niin mulla on täällä nyt joukko, eli taulukko, eli array, niin näistä kirjaimista, mitä voidaan käyttää. Siis huomatkaa, skandeja ei kannata sinne laittaa, voi tulla ongelmia. Sitten mä oon laittanut muutamia erikoismerkkejä sinne ja sitten mä oon laittanut tuon numerot meille. Ja mitä mä sitten teen tässä, niin muistatte jo siinä yhdessä tehtävässä, niin me käytettiin tätä random-luokkaa. Eli nyt mä sanon, että satunnaisluku niin on tämmöinen random olio. Ja sitten mä sanon, että salasana ei ole tässä vaiheessa mitään.
Sen jälkeen mä teen 12-merkkisen salasanan ja sanon tässä, että indeksi on satunnaisluku next ja sitten mistä joukosta, eli kuinka monesta kirjaimesta, niin se laskee tämän pituuden ja laskee siitä sitten sen, että mikä mahdollisesti on se satunnaisluku. Se voi olla mikä tahansa noista. Eli reilusta 50 taitaa olla 60 suunnilleen noita. Ja sitten kun sieltä tulee vaikkapa 34, niin sitten mä sanon, että salasanaan, joka oli tässä vaiheessa tyhjä, niin lisätään yksi merkki, joka on siis tästä meidän taulukosta, arraysta, niin nyt kun se olisi se 34, niin sitten mun pitää katsoa täältä, että se on 34, mikä se sitten onkaan, en tiedä, se on jossain tossa noin varmaan niin 34. Ja sen jälkeen niin se lähtee uudestaan tätä foria niin kauan, kunnes se on saanut kaikki salasanat tänne. Eli mä teen siis toisin sanoen niin tälleen sekaisin se salasanan. Eilenhän kun mä näytin, niin kaikille laitettiin sama salasana, mutta nyt mä käytän tällaista keinoa, millä mä luon niin ihan satunnaisen salasanan sitten niin 12-merkkisen. No sitten kun mä sitten lisään sen asiakkaan täältä näin, niin tässä salasanakohdassa mä nyt sanon, että jos asiakas niin on itse syöttänyt sen salasanan, eli nyt mulla on sekä tämä käyttäjäkenttä että salasanakenttä, niin mahdollista syöttää. Jos asiakas itse syöttää sen, niin sitten syöttää tämän salasanan, niin sitten mä vaan enkryptaan sen salasanan tällä tavalla näin, mikä me jo opittiin. Ja muistetaan, että se pitää siis se era make niin käydä ensin asentamassa täältä, eli mennään tänne näin. Ja sitten manage NuGet packages ja sitten niin sieltä browse-puolelta, tänään kiitos, niin browse-puolelle sitten kirjoitetaan niin se era make, eli era make näin. Ja sitten valitaan tämä era make täältä näin ja asennetaan se. No sen jälkeen sitten niin, missäs mulla ne asiakkaat nyt oli? Minne sä katosit? Suljetaan nyt toi. Se nyt katos kokonaan. Asiakas no tässähän se on edessä. Tyhmä minä. No niin. Niin sen jälkeen sitten niin muistetaan vielä tänne laittaa tämä, että me käytetään sitä era-makeä hyväksi, eli otetaan se luokka käyttöön, ja sen jälkeen me voidaan sanoa, että kryptataan se salasana, jonka asiakas syöttää, niin ja laitetaan se siihen salasanakohtaan, kun me lähetetään toi komento, eli mehän oli tämä MySQL-komento, niin siellä on nyt tämä @SSA, jonka tilalle me laitetaan nyt se kryptattu salasana. Ja muussa tapauksessa niin mä kryptaan, eli mä kutsun täältä näin luo salasana komentoa ja kryptaan sitten sen, mikä sieltä tulee vastaukseksi. Eli jos me nyt katsotaan tätä toiminnassa, näin. Kyllä se tänään vielä tulee sieltä, älkää huoliko. Mutta todella mä luulen, että tämä on nyt muistiongelma. Eli tässä kirjautumisessa, niin nythän mä annan ihan normaalin salasanan tänne, eli tämä on nyt se one for the money, two for the soul huutomerkki.
Ja kirjaudun ja pääsen sisään, vaikka siellä tietokannassa, jos me nyt katsotaan täältä näin, niin mun asiakkaat ja sitten se J. Lindroos, joka tuossa äsken kirjautui sisään, niin huomaatte, että se J. Lindroosin salasana näyttää tältä näin. Eli se ei suinkaan ole se one for the money, two for the soul huutomerkki, vaan se on tämmöinen kryptattu salasana. Näin. No mennään takaisin tuonne noin ja tuonne hotelliohjelmaan noin. Ja nyt mä olin lisännyt tähän tämän kuvan ja kerron, että mitä tapahtuu. Tämä oli muuten aika hankala juttu sitten saada tämä tekstin tausta niin läpinäkyväksi, mutta sekin onnistuu kyllä. Se jostain syystä, vaikka mä valitsen tekstin taustan läpinäkyväksi, niin se tekee harmaan laatikon tähän. Ja Mutta joka tapauksessa, nyt jos mä otan täältä hallitse asiakkaita, huomaatte, että mulla on nyt täällä niin 3 asiakasta ja lisätään nyt se Eeva sinne, eli Eeva Tervala. Lähiosoite oli se Keskikatu 3 04200 ja Kerava. Ja nyt Eeva haluaa syöttää oman käyttäjätunnuksen, eli eeva.tervala. Ja sitten salasana on, nyt se ei näy, kun mä olen sen tehnyt tälleen näin, mutta huomaatte, että mä kirjoitan tänne vaan 7 kirjainta, eli salasana on jäätelö isolla jillä. Niin nyt kun mä lisään asiakkaan tänne, niin nyt mä olen myös päivittänyt tämän niin, että tämä automaattisesti päivittyy aina kun painetaan nappia. Nyt Eeva Tervala löytyy täältä ja siellä on myös se Eevan käyttäjänimi. Ja jos me nyt katsotaan sitten niin siitä tietokantaa täällä näin, päivitetään tuossa toi, eli sinnehän on tullut nyt Eeva mukaan. Niin. No, mäpä käyn muuta asiaa sillä välin teidän kanssa, kun tuo päivittyy eli hallitse huoneita, niin on siinä sitten seuraava juttu siinä videolla. Ja nyt tässä hallitse huoneita jutussa, ei mulla näköjään nyt mikään toimi täällä. Näin, hallitse huoneita. Näin. Niin tässä hallitse huoneita jutussa, niin te voitte kopioida niin suurimman osan siitä luokasta tähän huoneiden hallintaluokkaan. Eli sitten vaan pitää muuttaa muutamia asioita. Eli jos mä nyt lisään tänne esimerkiksi huoneen 121 ja se on sitten perhehuone. Ja puhelin on sama, eli huoneen numero. Ja tässä vaiheessa, kun mä lisään sen, niin se on vapaa. Ja nyt kun mä laitan tästä näin lisää huone, niin se sanoo, että huone on lisätty onnistuneesti. Ja näköjään mulla ei tässä, kun tuli se päivitys, joo, se oli vaan mennyt tonne alas. Eli täällä on nyt tämä huoneen numero, huoneen tyyppi on siis 3, koska se on perhehuone, ja puhelin on sitten toi 121 ja se oli vapaa. Ja nyt huomataan, kun mennään katsomaan tuota Eevaa tuolta, että, jaha, pitää sulkea tämä, että mä saan alemmas, niin huomaatte, että vaikka mä laitoin sille 7-merkkisen salasanan, eli sen jäätelö, niin nyt se on muuttunut tämmöiseksi näin täällä meidän tietokannassa, tai siis olen lähettänyt sinne tietokantaan tämän tyyppisen
salasanan sitten. Eli siis toi salasanaohjelma on ihan kätevä, mutta teidän kannattaa lukea netistä, että miten suolaus tapahtuu. Sehän nyt on hyvin helppo lisätä vain joku merkki sinne perään, mutta jos me vielä halutaan hässätä se suojaus ennen kuin me hässätään se kokonaisuus, niin sitten saadaan sitten vielä tietoturvallisempi. Mutta joo, eli siis Eeva nyt on tuolla ja meillä oli tämä hallitse huoneita. Ja nyt jos mä otan täältä jonkun huoneen, eli vaikka tämän 104, ja se vapautui juuri, eli laitetaan tuosta kyllä. Huomaatte, että se täällähän lukee, että se on ei. Ja sitten kun mä muokkaan sitä, niin se sanoo, että huoneen muokkaushuonetta muokattu onnistuneesti. Ja tänne 104 tuli nyt se, että se on vapaa. No vastaavasti mä voin sitten poistaa täältä huoneen, eli jos mä nyt tämän huoneen, jonka mä tein, eli 121, niin poistan, niin painan vaan tuosta ja huone on poistettu onnistuneesti ja nyt se katosi sitten täältä lopusta meiltä. No sitten jos mä yritän tehdä niin, että mä muokkaan huonetta, jota ei ole, niin tässä nyt tulee sitten try catch ominaisuus. Eli muuten se antaisi mulle virhekoodin, tai siis listan virheitä ja kaatuisi ohjelma siihen, mutta nyt mä oon laittanut, että mikäli niin se ei onnistu, siis huoneen numeroa ei ole, niin sitten se menee tänne catch-kohtaan, eli input string was not correctly format, ja me voidaan jatkaa tätä ohjelman käyttöä. Mä oon tehnyt sen saman tänne poistopuolelle, näin, eli mä oon unohtanut tuosta nyt nuo otsikot ja error-kuvakkeen ja muuta, mutta periaatteessa niin ihan sama valitus täällä näin. Ja jos me nyt katsotaan sitten tätä koodia, eli mitä täällä on tehty tuolla huoneessa. Niin. Näin. Niin jos mä laitan tuon asiakkaan ja huoneen vaikka rinnakkain tuohon noin, niin mun on helpompi hyppiä niiden välillä. Niin periaatteessa mä pystyn kopioimaan niin tästä alaspäin kaikki, mitä täällä on täällä asiakkaassa. No ehkä tuon salasanan luonnin voi poistaa, mutta muuten niin voidaan kopioida nämä kaikki täältä näin, koska tässä nyt on semmoisia funktioita kuin poista asiakas, no mehän halutaan poistaa huone. Sitten meillä on täällä näin, että muokkaa asiakasta, no me halutaan muokata huonetta, eli toikin voidaan kopioida tuosta. Sitten meillä on tämä hae asiakkaat, joka hakee sen siis siihen näkyviin, ja samalla tavalla me halutaan hakea ne huoneet. Ja sitten mulla oli vielä täällä tämä lisää asiakas, niin koska mä haluan lisätä huoneen sinne, niin mä voin siis kylmän rauhallisesti kopioida tämän koko koodin tänne mun huonepuolelle ja sitten vaan lähteä niin muokkaamaan tätä näin. Eli tässä nyt niin muutetaan toi, että toi on huonetyyppilista ja sitten haetaan sieltä huonekategoriasta. Nyt ei haeta asiakkaista, vaan haetaan huonekategorioista. Ja muutenhan tämä niin komento, tai siis tämä listaus, niin on aivan samanlainen. Eli tässä ei pitänyt muuttaa mitään muuta kuin tuo nimi ja sitten se, mistä haetaan. No sitten tämä lisää huone, niin tässä tarvitsee muuttaa vähän enemmän, eli tietysti pitää muuttaa tämä nimi täältä näin, ja sitten se, mitä sinne lisätään, eli lisätään tuo huonenumero, huoneen tyyppi, puhelin, ja sitten se, että onko se vapaa vai ei. Ja sitten tässä insert-komennossa niin täytyy laittaa vastaavat kentät sinne, ja sitten niin tuolta kun haetaan ne näihin add-kohtiin, niin sitten kun muistetaan vaihtaa nämä, että nämä on samat kuin mitä on tuolla, niin sitten se toimii. Ja muutenhan tämä on taas samanlainen, eli se avaa yhteyden, ja mulla meni jonkin aikaa siinä, että ohjelma kaatui aina tähän kohtaan.
Ja mun piti vähän aikaa raapia päätä ja saada tikkuja kynnen alle ennen kuin mä tajusin, että mulla oli täällä näin huoneen numero, kun pitäisi olla sama tietenkin kuin mitä siellä tietokannassa, ja tietokannassa se on huoneen numero. Eli tämmöisiä virheitä saattaa tulla, jolloin niin se on looginen virhe, eli kääntäjä ei valita siitä, koska täällä on muuttujan nimi ja se on ihan ok hänen mielestään. Ei hän käy katsomassa sitä, että vastaako se siihen tietokannan taulukon tai kentän nimeen. Mutta sitten kun se yrittää suorittaa tämän kyselyn, niin se ei pystykään suorittamaan sitä. Ja todella mulla meni vähän aikaa ennen kuin mä tajusin, koska se ei pystynyt antaa mitään selkeää syytä siitä, että mihin tämä on kaatunut. Mutta todellakin niin tämä loppuhan on ihan sama täällä näin. Niin ainoa nyt tässä on se, että mä yritän avaa yhteyden ja jos se yhteys ei avaudu jostain syystä, niin sitten se antaa mulle sen virheen. Eli siis mä tein nyt tänne lisää tämän try catching, koska niin kun mä en tajunnut todellakaan, että miksi se pysähtyy aina tähän kohtaan, niin silloin se antaa mulle tämän virheilmoituksen. Eli mä voin nyt näyttää teille, eli jos mä laitan tuohon noin tuon huoneen numeron näin, niin millaisen virheen se sitten mulle antaa. Eli nyt kun mä ja taas kestää, että se käynnistyy sieltä. Kyllä se sieltä pikkuhiljaa taas tulee. Ei toi, kun hallitse huoneita tuolta näin. Ja nyt jos mä laitan sinne sen 121 tänne näin, jonka puhelinnori 121, ja se oli siis perhehuone, niin kuin äskenkin, eli aivan samat arvot. Ja nyt kun mä laitan tästä näin, että lisää huone, niin nyt se heittää mulle tämmöisen virheen. No mun olisi kyllä tästä pitänyt jo nähdä se, että se on MySQL datavirhe, niin mutta ja tämä oli vielä mielenkiintoista, että se meni tänne huoneen lisätty onnistuneesti, eli mulla on vielä koodissa jotain virhettä, mutta niin kuin huomaatte, niin sitä 121 ei ole tullut tänne, vaikka se niin väitti. No toinen sitten virhe, mikä mulla oli, niin oli se, että kun mä olin saanut nämä kuntoon, eli mulla varmasti nämä oli oikein, niin se ei silti suostunut mulle lisäämään sitä. Ja se taas johtui siitä, että kun mulla on huoneen numero on avainkenttänä, ja mä yritin syöttää samaa huonetta kuin mikä siellä jo oli kentässä, niin se sen takia sitten heitti mulle siihen virheen. Tiedänkin jo mistä toi pitää olla tietysti täällä tryn sisällä, kun se ottaa tuon yhteyden. Niin eli se kaatuu jo tähän kohtaan itse asiassa, niin noin. Mutta joo, siis tämmöisiä virheitä saattaa tulla ja mä koitan nyt aina itse tehdä ne virheet, tai siis mulle tulee niitä virheitä ja tietysti koitan sitten selittää teille, että kun te törmäätte virheisiin, niin miten te sitten löydätte mahdollisesti niin ne ongelmat. No, sitten jos mennään eteenpäin tässä näin, niin tämänhän mä jo kävinkin teidän kanssa, eli haettiin ne huoneet sieltä ja sitten muokkaa huonetta, niin taas sama juttu, niin nyt tuolta, missä äsken oli toi lisähuone, niin mä voin jo suoraan käydä kopioimassa tämän näin, ja sitten mä voin kopioida nämä sieltä
niin lisää huonekohdasta. Ja sitten ainoa mitä mun pitää tehdä, niin on taas muokata tätä update-komentoa, ja muokataan siis huonetaulukkoa ja sitten määritetään, että huonetyyppi on toi, puhelin on toi, vapaa on toi. Ja sitten tietysti se, muistatte taas, että kun meillä on se update-komento, niin siellä pitää olla tämä where-komento, koska jos muuta toi komento niin katoaa, niin silloin se kaikki huoneet yrittää muuttaa tällaisiksi ja pystyisikin muuttamaan. Niin sen takia sitten. Ja samat taas täällä näin, niin tämä on ihan sama kuin äsken tuolla noin yhteys. Nyt mulla ei vaan ole sitä try-catchia tässä näin, niin mutta sen voisi siihen laittaa. Ja poistohuoneessahan me ei tarvita mitään muuta kuin se avainkenttä tässä näin. Ja tämä on taas kopioitu sieltä asiakaspuolelta ja ainoa mitä mä tässä olen muuttanut, niin on nyt tämä, että delete from ja sitten huoneet, eli tämän on muuttanut ja sitten tämän huoneen numero vastaa HNOta, jonka mä täällä määrittelen. Eli kun tuolta tulee tuo HNRO, niin se laitetaan tämän HNOn arvoksi. Ja sitten mulla on taas ihan sama tämä yhteys avaa, yhteys sulje täällä näin. Ja silleen mä oon saanut sitten ne huoneet tehtyä täällä näin. Semmoinen huomio vielä niin kun te teette, niin joo, anteeksi, mähän on unohtanut kokonaan tuon huoneen hallinnan tuossa, eli näähän on vasta toimintoja, mutta niitä toimintoja pitää kutsua. Elikkä, mutta tämänkin voi hakea sieltä asiakkaiden hallintakohdasta niin hyvin pitkälle, jossa siis määritetään nytten, tässä listauskohdassa, niin nyt tämä on uutta, eli tämmöistä meillä ei ollut asiakas puolella, mutta jos me halutaan niin tuohon meidän kompoboksiin, eli otetaan toi huoneen hallinta, missä olet, otetaan se sitten tuolta, noin. Niin jos tähän kompoboksiin halutaan siis tiputusvalikko, joka tulee sieltä tietokannasta, ja nythän toi huonetyyppi niin on tietokannassa, niin siinä huonekategoria kohdassa. Eli jos mä nyt täältä haluan niin tämän huonetyypin, että se tulee automaattisesti siihen tiputusvalikkoon, niin se tapahtuu nyt sitten seuraavanlaisesti, eli tuolla huoneiden hallinta, niin mä sanon, että sen huonetyypin, eli sen kompoboksin, niin data source on huone ja huonetyyppilista, eli siis toisin sanoen niin se listaus, niin missä se on täällä, tämä huonetyyppilista, eli se hakee nyt niin sieltä huonekategoriasta, niin se hakee sitten niin kaikki tiedot. Ja sitten mä sanon seuraavaksi tässä näin, että näytä tieto, eli mikä tieto näytetään. Huomatkaa, että siis sieltä tulee 3 tietoa täältä näin, eli täältä tulee kategoria ID, täältä tulee huonetyyppi ja sitten tulee hinta. Ja nyt mä sitten sanon, että näytetään siinä kohdassa, niin mä tietysti haluan mieluummin, että se näyttää tämän huonetyypin, jolloin niin se tulee sanallisesti siinä. Mutta sitten kun mä lähetän tästä eteenpäin, eli kun mä esimerkiksi tallennan huoneen, niin se tallentaakin tämän kategoria ID:n sinne. Niin koska sitten taas siellä huonetietokannassa, niin mulla ei ole sellaista kenttää, jossa on tämä huoneen nimi, vaan mulla on siellä niin huonetaulukossa niin tämä huonetyyppi, ja sitten mä sanon vaan sen, että tämä huonetyyppi vastaa siis ton huonekategorian, niin sitä kategoria ID, niin kenttää. Näin.
No sitten uusi huonepainike, niin nyt mitä me tarvitaan siihen, niin me tarvitaan niin huoneen numero, joka oli meille se avainkenttä, sitten me tarvitaan se tyyppi, ja nämä on nyt molemmat int-tyyppisiä siellä, ja kun me valitaan niin combo-boxista jotakin, niin silloin se on tämä selected value, eli se kysyy tai ottaa nyt sen valueen, joka me ollaan määritelty siellä, että se on numero, eli se oli se kategoria ID, ja sitten se muuttaa sen vielä niin stringimuotoon. Ja sitten puhelin oli ihan tekstinä siellä, olisi voinut laittaa toki niin inttinä sen, mutta mä nyt laitoin sen tekstinä. Ja taas tarkistan sitten, että meneekö tämä lisähuone läpi, eli se lisähuonefunktio, joka on tuolla huoneessa, niin että mä annan sille tämän numeron, tyypin, puhelimen ja sitten, niin koska tuolla oli myös se vapaa mukana, niin laitetaan sinne, että onko se vapaa vai ei. Ja jos se onnistuu, niin se sanoo, että huone lisätty onnistuu, ja sitten muussa tapauksessa niin se sanoo, että ei huoneita pystytä lisäämään. Ja mitä mä sitten tässä teen, niin mä päivitän sen mikä se nyt on, table gruppi, niin päivitän sen, eli siis toisin sanoen päivitän tämän näin sen jälkeen, kun mä oon painanut jotain näistä napeista, ja nythän oli se lisähuone, niin että se näkyy suoraan täällä, ettei meidän tarvitse turhaa lähteä täältä pois, kun mä lisään sen huoneen. Ja sitten tämä tyhjennepainike, no tämähän oli helppo, eli ne kentät vaan tyhjennetään siellä. Ja taas tässä combo-boxissa niin me sanotaan, että mikä se indeksi on, ja muistakaa, että ne lähtee aina nollasta, eli siis kun siellä oli niin single room, sitten oli perhehuone ja suite, ja siellä oli joku vielä, kaiken kaikkiaan 4, niin näitä indeksejä sitten on 0, 1, 2 ja 3. Ja muuten me laitetaan nämä tekstikentät tyhjiksi. No sitten tämä tässä näin, eli tähän tehdään niin, että tämä huoneen DG Cell-klikki, että me mennään siihen tuohon noin ja valitaan tämä näin. Ja sitten otetaan täältä tämä events ja sitten niin mä kaksoisnapautin tuosta, eli cell-klikki, eli nyt kun mä klikkaan jotain selliä täällä näin, eli siis jotain kenttää toisin sanoen, niin mitä se sitten tekee, niin se tekee sen, että se laittaa sitten siihen huoneen numerokohtaan, niin sen kyseisen rivin, mitä mä oon siis klikannut, niin sen kyseisen rivin, niin cell 0 arvon, eli kun nyt sieltä tulee taas tietokannasta niitä arvoja, niin ensimmäinen on 0 ja niin edelleen, ja sen sitten syötän sinne. Ja vastaavasti sitten tähän selected value, niin hieman eri tavalla, eli niin tai ei ole itse asiassa ollenkaan eri tavalla, videolla, niin se jättää ton toStringi pois, jos te teette siis niin kuin videolla, mutta näytti se toimivan ton toStringin kanssakin, niin mä en turhaa sitä ottanut pois. Ja sitten puhelimeen ihan samalla tavalla kuin tuohon huoneen numeroon. No sitten täällä tämä muokkaa painike, niin taas niin otetaan sieltä niin tiettyjä asioita, eli nyt me ei tietenkään muokata niin sitä huoneen numeroa, vaan me muokataan tyyppiä, puhelinta ja sitä, onko se vapaa tai ei. Ja taas lähden kokeilemaan siis tällä trylla, että saanko mä sen huoneen numeron sieltä. Jos sen mä saa, niin anteeksi, mä vielä tässä mä vaan otan sen huoneen numeron, tai oikeastaan kokeilen sitä, eli kaatuuko se tähän. Jos mä en saa huoneen numeroa, niin sitten se heittää täältä tämän virheen, että huoneen numero virhe. Ja sitten, niin nyt mulla on täällä niin
semmoinen kuin kyllä radio box ja ei radio box, mutta kun ne on vaihtoehtoiset siellä, eli voidaan valita vain joko se kyllä radio box tai ei radio box, niin silloin mä laitan tuohon vapaa muuttujaan, jonka mä oon määritellyt täällä, niin mä laitan, että vapaa on kyllä. Ja muussa tapauksessa, jos ei ole tsekattu, niin silloin sen on pakko olla se ei radioboksi, niin mä laitan siihen sitten sen ei. No sitten toinen, mitä mä lähden kokeilemaan taas tässä näin, eli pystytäänkö me ajamaan tämä huone, muokkaa huonetta, ja jos me pystyttiin, niin se heittää mulle tämän tekstin huone muokattu onnistuneesti, muuten se sanoo, että huonetta ei pysty muokkaamaan. Ja sitten mulla oli ton tryn coverina täällä tämä catch, ja siitä mä laitan tähän näin tämän virhe, ja sitten mikä virhe sieltä tulee. Ja taas ihan sama juttu, niin muokkauksen jälkeen niin mä päivitän sen listan siinä vieressä, niin näen, että se on päivitetty. No sitten viimeinen, mikä täällä on tämä poista huonepainike, niin siinähän me ei tarvittu kuin se huoneen numero, eli se avainkenttä. Ja taas mä lähden tällä try catchilla sitten katsomaan, että pystytäänkö me ajamaan tämä poista huone. Ja jos me ollaan niin onnistuttu siinä, niin se päivittää sen viereisen kentän siinä, eli sen huoneet taulukon, ja sitten se sanoo, että huone poistettu, muussa tapauksessa sanoo, että ei huonetta pystynyt poistamaan. Ja nyt mitä mä teen tässä poistokohdassa, niin on se, että mä tyhjennän ne kentät. Eli ihan samalla tavalla kuin siellä asiakaspuolella, niin kun mulla on huone, jonka mä oon muokannut, tai siis minkä mä oon poistanut, niin enhän mä tee sillä huoneella enää mitään, niin sen takia mä tyhjennän ne kentät. Ja sitten täällä oli tämä try cover catch, eli kertoo sitten mikä virhe meille tuli. Eli tämmöinen on tämä kokonaisuus nyt tässä, eli teillä pitäisi toivottavasti, niin olette saaneet sen asiakaspuolen tehtyä, eli kirjautumisen ja asiakaspuolen, ja nyt sitten niin voitte lähteä tekemään sitä huoneiden hallintaa. Ja joo, siinä nyt tärkeimmät, eli otetaan tuolta vielä nyt toi esille, niin. Kauhean hiljaa te olette, eli teillä ei taida olla taaskaan kysymyksiä, mutta kysyn kuitenkin tässä vaiheessa, kun tuota latautuu, että onko kellään mitään kysyttävää. Okei. No nähtävästi sitten ei ole mitään kysyttävää tuossa noin. Ja tämä asiakkaiden hallinta käytiin läpi, mutta nyt mä olen muuttanut tätä todella niin, että asiakas voi itse syöttää sen käyttäjätunnuksen sinne. Ja jos ei se syötä sitä käyttäjätunnusta, niin sen jälkeen niin kone syöttää sille käyttäjätunnuksen, joka oli siis se 3 merkkiä etunimestä, 5 merkkiä sukunimestä, ja sitten se arpoo sen salasanan, niin kuin mä näytin teille sen salasanan arvonnan siellä. Eli se oli tämä asiakkaiden hallinta, ja sitten mä olin lisännyt vielä tähän sen, että se todella salaa sen salasanan, kun se lähettää sen sinne tietokantaan. Tässä on nyt yksi sellainen juttu, että tästä puuttuu esimerkiksi asiakkaan sähköpostiosoite, koska jos nyt niin kone arpoo tämän salasanan, niin silloin koneen pitäisi pystyä lähettämään niin tämä salasana sille asiakkaalle, että asiakas tietää mikä se on, mutta en ole nyt lähtenyt kikkailemaan sitä. Ja sitten tämä hallitse huoneita, niin niin tämä on hyvin pitkälle samanlainen, eli niin kuin mä sanoin, niin te voitte kopioida sen asiakasluokan niin huoneluokaksi ja sitten käydä muuttamassa siellä jotakin.
Tässä nyt on semmoinen, että siis tässä on todella nämä radioboksit tässä näin, eli se on joko kyllä tai ei voi valita molempia, eikä myöskään voi olla valitsematta, eli se oli tässä nyt semmoinen uutuus, samoin kuin sitten tämä näin, eli tämä niin hakee suoraan sieltä niin tietokannasta niin tämän, mikä tämä oli, mutta sitten kun se lähettää tämän tiedon eteenpäin, kun mä lähden muokkaamaan sitä, niin se lähettääkin tämän huonetyyppinumeron tässä näin. Ok, ei mulla sen enempää, että sitten huomenna katsotaan vielä, ei me huomenna katsota mitään, anteeksi, huomennahan on oppitunti kyllä, mutta se on kainpitämä, eli se on pajatunti, niin eli perjantaina mulla ei ole opetusta, mutta jos te tarvitsette apua, ettekä uskalla kysyä muuta, niin Kai on perjantaisin sitten niin päivystämässä, että Kailta voi sitten kysyä. Eli teidän pitäisi sitten perjantaina tehdä itsenäisesti. Tässä on sama juttu, että nyt toi huoneen tyyppi ja huoneen numero, niin ne voidaan hakea sieltä tietokannasta suoraan. Ja silloin ei tule semmoista, tietysti nämäkin voisi vielä sitoa keskenään niin, että kun otetaan huoneen tyyppi, niin sitten se näyttää vain ne huoneet, jotka liittyy tähän tyyppiin. En ole katsonut vielä, miten se video sen neuvoo, mutta se olisi ihan järkevää, että kun mä otan huonetyypin tästä näin, tai sitten päinvastoin taas, kun mä otan huoneen numeron, niin se kertoo automaattisesti, että mikä tyyppi se on. Ihan kummin päin tahansa. Yes. Ja sitten tässä tulee todella niin, että milloin tullaan sisään. Ja sanotaan nyt, että tämä tulee lauantaina sisään ja lähtee sunnuntaina näin. Niin tässä mulla on nyt sitten nämä näkyvissä, mutta en ole vielä koodannut sitä, joten se jää mulle tälle päivälle. Niin mä sitten maanantaina näytän, että miten tämä varausten hallintakin tehdään. Sitten semmoinen mielenkiintoinen juttu, että kun mielestäni mä oon tehnyt jo 3/4 tästä koko jutusta, eli login-ikkunan ja sitten hallitse asiakkaita ikkunan ja hallitse huoneita ikkunan, ja mulla on jäljellä enää toi hallitse varauksia, niin siitä huolimatta videosta on noin puolet jäljellä. Niin mielenkiintoista katsoa, että mitä siellä videossa sitten tulee. Ok, mulla ei ole tämän enempää tässä näin, eli tuollahan te olette. Noin, niin mä vapautan teidät ja lopetan samalla sitten tämän äänityksen näin.